tässä ei kuitenkaan voi tie mennä. Vasemmalle tämä. Sinne ainakin keula aika hyvin uppos tos testivaiheilla, en tiedä. Mä et jos tuntuu pahalta, niin kyllä me vedetään sun pois sieltä. Niin, mut kun ei viitsis koneeseen vettä uittaa. Ei se kyllä ihan niin pitkään, varmaan. Ei tää niin paha reitti oo. Ei sen kyllä niin syvään pitäis mennä. Mä tii varovasti koittaa. Ei se mennyt viimeiskään tässä, kun kone leikkasi kiinni. Ei tässä mitään ollut, se vaan tuntuu. Yeah.
kävi muuten vähän syvässä perässä vedessä. Thank you.
isäni Anne ei oikein nähnyt kokonaan suoritusta. Mahtavan näköistä, kun liikkeepuolikkaat heittää mukaan. Moro. Moro. Kiva. Arvehän linkkaset sieltä.
se lähti silloin Pertalla syöttää, että ottaa aika makea loikan siin ojasta. On justiin, on suunnilleen tossa, mitä sun auto on syyttänyt. Joo. Siitä otti niinku pikku kolmosen tupaa. Ja... Niin kai se meni. Se on siinä ihan. Nyt tuo pini. Vajeri vetä sen kunnikot juuresta. Entäs tonta? Luontokuvaaja työssä. Tossa vielä, että...
Mäkin taskussa. Joo, tämmöstä on seuraavaksi muutama kilometri tämmöstä. Ei, on tot vaikka. Nyt on vähän helpompaa, kun tulee kanssa, mutta on välillä tällaisia kivoja. Tää hupaine ei oo niin kunnossa. Vaan tuonne hitymaattori ei oikein mennä. Ei, uskon puhutin. Aivan liian pieni Thank you.
pohjaan. Siitä heti vaan. Pohjaa jo! Niin pahasti jurraa perään. Aika komea kalta. Tässä me tehdään ruuat. Kyllä me tehdään tässä ne ruuat. Ihan hyvä kaupan paikka. Joo. Mä en tulilla sitten kauheasti aina filmaa. No ei älä siitä kauheasti. Thank you.
pitää kyllä jäädä tuohon mun mökillekin iltaa istumaan, jos ei kellään mitään sitä vastaa. Mä vissiin se paikka oli lyhypäätty, että se oli tavara ruokakulla muuttunut. Niin se tähän rakennut. Kiva mökki. Joku paikallinen mafioso pistää mä kytinkiä. Tuossa vuonna kun ajettiin ohi tästä, niin tässä oli kivijalka ja vähän seiniä tehty. Hitaasti vai?
siellä on. Et on kivaa. Pitäisikö meidän käydä upottaa siihen? Miten on se reitti? Hyvät on männit.
perkele, onpas nätti kyläpahan. Vaikka asfaltin tietäkin.